moi. Nyt tulee VTV aivan tapahtumien keskipisteestä. Juuri sai perustuslakivaliokunta lausuntonsa sote-uudistuksesta sosiaali- ja terveysvaliokunnalle, ja täällä koko Suomen poliittinen media on ottamassa selvää siitä, mitä perustuslakivaliokunta lausuu. Perustuslakivaliokunta löysi ensimmäisen kerran tätä käsitellessään 15 perustuslain vastaisuutta. Seuraavalla kerralla käsitellessään se löysi 22 perustuslain vastaisuutta. Ja nyt kolmannella kerralla, vaikka kaikki ne oli yritetty korjata, löytyi noin parikymmentä uutta perustuslain vastaisuutta. Minulle ainakin tämä on täysin riittävä näyttö siitä, että nykyinen perustuslain tulkintalinja on liian tiukka. Ajatelkaa itse, yli 50 perustuslain vastaista asiaa yhdessä ja samassa uudistuksessa, joka on tosi iso ja voi sanoa jättimäinen, mutta silti yli 50 perustuslain vastaista kohtaa. Onko hallituksen juristit, ketkä siellä on, oikeuskansit ja muut, menettäneet järkensä? En usko. Kyllä se perustuslain tulkintalinja on vaan liian tiukka. Nyt pitää muistaa, että perustuslaki ei Suomessa eikä missään muuallakaan käytännössä anna mihinkään yksittäisiin oikeudellisiin kysymyksiin eksaktia tarkkaa vastausta. Kyse on aina tulkinnasta. Eikä ole niin, että jos perustuslakiprofessori sanoo jotain, niin se on juridiikkaa, ja jos vaikka Ben Zyskowicz, joka on ollut 5 vuosikymmenellä perustuslakivaliokunnan jäsen ja opiskellut valtiosääntöoikeutta ja toiminut aikanaan perustuslakivaliokunnan puheenjohtajana, sanoo jotain muuta, niin se on politiikkaa. Eli molemmat voivat käyttää juridisia argumentteja, ja perustuslain tulkitseminen on aina jossain siellä juridiikan ja politiikan välimaastossa. Annan tähän loppuun yhden esimerkin. Valtiosääntöoikeuden professori Juha Lavapuro oli sitä mieltä, että laittomasti Suomessa oleville kuuluu ihan sama perussosiaaliturva kuin laillisesti Suomessa oleville. Olen puhunut tästä ennenkin, ja nyt siihen on saatu oikeustulkinta. Eli voimassa oleva oikeustila Helsingin hallinto-oikeuden päätöksellä on se, mitä minä olen esittänyt oikeaksi tulkinnaksi. Eli jos ihminen on laittomasti Suomessa, niin totta kai pidetään huolta, että hänellä on ravintoa, hän ei jää pakkaseen ja hän saa tarvittavat lääkkeet, mutta hänellä ei ole oikeutta samaan perussosiaaliturvaan kuin niille, jotka on laillisesti Suomessa, koska hänen ensisijainen toimeentulo lähteensä on tietysti se, että hän poistuu Suomesta ja saa toimeentulonsa sitten siellä. Jos ei tähän muuta enää mahdu, niin tämä tällä kertaa. Moi! Ei vastata. Paljonko meni aikaa?